Kaipaatko lisää iloa kiipeilyyn? Oletko jumittanut tietyn tyyppiseen kiipeilyyn tai tietylle kreidille? Entä oletko tuskastunut siihen, että et uskalla kiivetä haastavia reittejä? Jos vastasit yhteenkään kysymykseen kyllä, niin tämä valmennus voi olla juuri sitä, mitä tarvitset. Minä olen Kaisa Soinen, sertifioitu urheilupsykologi ja intohimoinen kiipeilijä. Työskentelen niin harraste- kuin kilpakiipeilyidenkin kanssa Suomessa ja kansainvälisesti. Tein tämän verkkovalmennuksen, sillä vaikka todella moni kiipeilijä hyötyisi psyykkisestä valmennuksesta, niin harvalla on mahdollisuus satsata yksilövalmennukseen. Tässä valmennuksessa käydyt asiat ovat samoja, joita hyödynnän myös yksilötyössä, ja käyttämäni menetelmät perustuvat tutkimuksissa tehokkaaksi todettuun psykologiseen osaamiseen, sovellettuna nimenomaan kiipeilyyn. Verkkovalmennuksen tarkoitus on tuoda nämä käytännölliset keinot kaikkien kiipeilijöiden saataville, jotta sinäkin voisit nauttia enemmän kiipeilystä ja kehittyä siinä. Verkkovalmennus rakentuu kiipeilyssä 3 tärkeän mielentaidon ympärille: keskittymisen, ahdistuksesta ja pelosta vapautumisen ja toimintaan sitoutumisen. Näiden taitojen avulla sinäkin voit kiivetä rohkeasti. Lisäksi saat käytännöllistä tukea, kuinka löydät aikaa valmennukselle ja harjoituksille ja kehität itsetuntemustasi. Osiot muodostuvat lyhyistä luennoista ja esittelyistä sekä harjoituksista, joilla saat tuotua teorian omaan kiipeilyysi. Monia harjoituksia voi ja on myös hyvä tehdä kiipeilyn ulkopuolella, joten vaikka et pystyisi täysillä kiipeämään, niin voit hyvin harjoittaa mieltäsi. Voit edetä omaan tahtiin, mutta suositeltu kesto on 2-3 kuukautta, jotta ehdit harjoitella taitoja rauhassa. Ja valmennukseen kuuluu myös 3 ryhmävalmennuskertaa, jossa saat lisätukea ja pääset keskustelemaan myös muiden osallistujien kanssa. Verkkovalmennuksen materiaalit ovat käytettävissä 4 vuotta, joten voit hyvin palata niihin jatkossakin. Lisäksi saat vinkkejä, kuinka varmistat, että saat opeista hyötyä vuosiksi eteenpäin. Tule nyt mukaan kiipeä rohkeasti verkkovalmennukseen, kehity ja nauti enemmän kiipeilystä. Kevättarjouksena saat verkkovalmennukseen nyt edulliseen 99 € hintaan. Lisäksi ostamalla valmennuksen saat 2 bonusetoa, jotka ovat arvoltaan lähes 200 €. Saat itsellesi ilmaisen 50 minuutin yksilövalmennuskerran ja saat kaverin mukaan valmennukseen ilmaiseksi. Tarjous ja bonukset ovat voimassa vain rajoitetun ajan, joten toimi nopeasti.